perussuomalaiset olemme täällä kauppatorilla, koska olemme sitä mieltä, että ihmiset nykyaikana käyttävät liikaa aikaa ja resursseja peseytymiseen. Ei historiassakaan peseydytty. Aikanaan muinaiset suomalaiset eivät peseytyneet. Riitti, että kerran viikossa kieri sammaleessa. Nyt vettä lotrataan kuin ei olisi millään mitään väliä ja vesi ei loppuisi koskaan. Itse en ole peseytynyt 14 vuoteen, eikä kukaan ole huomauttanut kertaakaan, lukuun ottamatta läheisiäni ja muutamaa kollegaa eduskunnassa. Piste.